Matkassa mukana halva. Ollaan Kotkan torilla kauppakeskus Pasaatin edessä. Käydään torin kohdalla hakemaan pari possoa. Niille, jotka miettii, mikä helvetti on posso, niin kohta näette. Kotkalainen posso on siis tollanen pulla. Eli nyt ruvetaan tekemään jotain tärkeää, eli etsimään keikkavaatteita. Tässä alkaa homma ole ready. Here he is, the man. Terve. Tamperelaisia ei vielä näy. Soitti äsken, että ovat Loviisasta tulossa ja me ollaan tuttuun tapaan etuajassa. Me ollaan aika hyviä tässä. Tai siis mä oon kassujen. Tää piha näyttää just siltä, että täällä on Etelä-Kymenlaakson suurin nuorten tapahtuma. Sitten just kun ovet avataan, sit voi ottaa mainokset.